Tamminen, kutsu valoon osa 2, tietoisuus henkisestä valtakunnasta. Ihminen voi tietää sen, mitä ego ei näe. Näkemys numero 9. Ihmisen sisällä on olemassa kutsu alkaa suuntautua kohti henkistä maailmaa ja kohti elämää, joka on todellista maailmallisen varjoelämän sijasta. Ihmiseltä saattaa kuitenkin kulua paljon aikaa tunnistaa tämän kutsun olemassaolo. Jos emme herää henkisesti, niin todellisuudesta, kodista, johon ihminen kuuluu, ei olla tietoisia. Näytämme silloin olevan kiinni maailman ajassa. Mieleen nousee kysymys, miten ihminen sitten voi löytää kautta kuulla tämän kutsun sisällään maailman hektisessä arjessa, jos kerran moni ei edes tunnista minkäänlaista kutsua itsessään, vaan kaikki aika menee maailmassa selviämiseen. Kuten on tullut ilmi, ihminen on itse tärkeä luoja. Hänelle on annettu kyky ja mahdollisuus luoda. Ja ihminen itse luo tämän tilan, jossa ihminen maailmassa on. Jotta ymmärrämme, miksi ihminen kokee, että ei kuule kutsua, meidän on palattava ihmisen tarinassa taaksepäin. Menemme siihen kohtaan, kun ego sai syötettyä omat valheensa ihmiselle ja ihminen luuli olevansa erossa luojastaan. Näin ei voi olla, vaan ihmisellä on ikuinen yhteys luojaansa. Ihminen kuitenkin loi tilan, jossa hän kokee Jumala eron, ja se tapahtuu monille ihmisille nyt maailmassa. Ihmisen ajatuksilla on ratkaiseva merkitys siinä, mitä ihminen kokee. Yhteys siis näytti olevan poikki, koska ihminen uskoi eron luojasta tapahtuneen. Tämä on alkusyy, miksi kutsua ei kuulla. Se, että ihminen ei tunne luonnollista Jumal-yhteyttä, on täysin luonnoton tila. Ihmisen on tässä kohtaa tärkeää tietää, että yhteys ei ole poikki, vaikka ego niin kokisikin. Hän voi tietää yhteytensä todellisuuden, vaikka aistisikin vain fyysistä maailmaa. Ihmisen on syytä huomata, että se, joka peittää henkisen maailman ihmiseltä, on ego, ei ihminen itse. Ihminen on kauttaaltaan henkinen olento, ja tämän ego pyrkii pitämään piilossa siten, että ihminen keskittyisi vain aistimaailmaan. Ihminen elää hengen valtakunnassa henkiseltä osaltaan koko ajan, täysin huolimatta siitä, että hän kokee ja havaitsee ympärillään maailman, jota usein pitää ainoana todellisuutenaan. Tästä johtuen ihmisen henkinen osa pyrkii vähitellen vaikuttamaan unessa elävän ihmisen tajuntaan, jotta hän voisi aloittaa henkisen työn. Ilman tätä työtä tietoisuus henkisestä valtakunnasta ei voi ilmestyä. Tämä johtaa lopulta siihen, että ihmisen uni ja kuvitelma maailmasta häviää lopullisesti, jolloin hän kokee ainoastaan henkisen valtakunnan. Näin kaikki aineellinen kokemus päättyy. Ongelma on, että ego ihmisessä taistelee tätä vastaan ja pyrkii peittämään hengestä tulevat impulssit. Kun ihminen tietää tämän, hän ei enää selitä henkisiä ilmiöitä pois elämästään, vaan ymmärtää, että juuri ego yrittää selittää ne pois. Henkisen tien edistyminen. Näkemys numero 10. Kun ihminen herää aamulla maailmaan ja arkinen kuhina vie hänet mukanaan, hänen kaikki aistinsa on suunnattu ulospäin. Tämä toimii kuin verhona ihmisen syvyyksissä vaikuttaville voimille. Siksi tietoisuuden on raotettava verhoa. Jo nuoruudessa työ ja koulutus vie ihmistä ja kaiken keskiössä on maailma ja siellä selviäminen. Näin henkinen työ, joka on välttämätöntä tietoisuuden aukeamiselle, siirtyy myöhemmäksi. Ihmiselle olisi suuresti etua, jos koulussa olisi henkisen opetusta. Mitä nopeammin sen löytää, sitä enemmän on aikaa tutkia ja herättää henkinen tietoisuus.
on hyvin yksilökohtaista, missä iässä henkiset asiat alkavat suuremmin kiinnostaa. Joku löytää ne jo teini-iässä ja toinen keski-iässä. Olennaista kuitenkin on, että henkinen luukku ylipäätänsä aukeaa. Ei ole kahta samanlaista ihmistä. Joku, joka löytää henkisyyden vanhempana, voi jalostaa oman tietoisuuden hereille hyvinkin nopeasti, ja toinen voi puuhata henkisyyden kanssa jo lapsesta asti. Ei siis ole merkitystä, milloin tämä tärkein ovi löydetään, vaan se, että siitä tulee perusta ihmisen ajatuksiin ja elämään, ja että tietoisuus on pysyvää. Mitä pysyvämpää se on, sitä vähemmän ego pystyy enää hallitsemaan ihmisen todellisuutta. Keskeistä on, että tulemme tietoiseksi egon toiminnasta omassa arjessamme. Ego on aina riitojen, koston, negatiivisen ajattelun ja syyllistämisen takana. Ja ego haluaa, että syy on aina ulkopuolella. Aviokumppanissa, opettajassa, työkaverissa, pääministerissä ja niin edelleen. Meidän on syytä olla tietoisia ekon toiminnasta ihmiskunnassa ja samalla tiedostettava, että ego on kuvitelmaa. Emme siis voi milloinkaan määritellä ihmistä sen mukaan. Mitä enemmän henkinen on ihmisessä itsessään auki, sitä enemmän ihminen näkee valoa. Ja mitä enemmän ego johtaa ihmistä, sitä enemmän keskitytään varjoon. Ihmisen kannattaa seurata omia reaktioitaan. Korostuuko negatiivinen vai positiivinen? Silloin voi päästä selville, värjääkö ego omaa tarkkailua kuinka paljon. Tie henkiseen todellisuuteen ja ulos maailman unesta käy seuraavien kolmen vaiheen kautta. 1. Ensin ihmisen on löydettävä, kautta uskottava, kautta tiedettävä, että on olemassa toinen maailma, joka on fyysisen maailman takana. 2. Ihmisen on löydettävä aikaa tutkia lisää keskellä kiihkeä maailman arkea, mikä tämä salattu maailma on. 3. Kun hän alkaa vakuuttua, että hengen maailma on olemassa ja monet muut ovat jo löytäneet sen, hänen on tultava tietoiseksi, että maailmakokemus on vain häviävä uni huolimatta siitä, miten todelliselta se sitten on tuntunutkaan. Maailmallisen olemassaolon keskeinen tarkoitus ihmiselle on kokea aikaa, jotta hän voisi hävittää sen lopullisesti. Kun ihminen pääsee vaiheeseen 3, hänen tietoisuutensa on muuttunut niin, että se toimii alustana vielä isommille tietoisuuden muutoksille. Herännyt ihminen huomaa vähitellen, että huolimatta arjen ja maailman kiihkeydestä ja kiireestä, hänessä elää osa, joka on tyyni ja rauhallinen. Ihmeiden oppikurssi sanoo näin, voitko kuvitella, miltä tuntuisi, jos sinulla ei olisi murheita, huolia eikä ahdistusta, vaan voisit olla koko ajan pelkästään levollinen ja tyyni. Sitä varten aika kuitenkin on olemassa, että oppisit juuri sen, etkä muuta. Inkarnaatioiden uni. Näkemys numero 11. Ihminen näkee elämänsä aikana paljon tuhoa, kuolemaa, köyhyyttä ja sairastumista. Hän saattaa elämänsä lopulla ajatella, että hän selvisi ja pystyi hoitamaan elämänsä niin, että hänellä on omaisuutta, turvaa ja terveyttä kokea rauhallinen vanhuus. Ellei henkistä ovea olla avattu, eli edes vaihetta 1 suoritettu, ihminen on nukkunut läpi elämänsä. Ego siis voitti ja elämän uni ei poistu. Voidaan olla sitä mieltä, että huolimatta aineellisista onnistumisista ja mahdollisista rikkauksista, tämä elämä oli henkisesti hyödytön, eikä todellinen elämän olemassaolon syy edistynyt lainkaan. Ihminen on saanut kokemuksen aineesta ja sen tuottamasta onnentilasta. On tietysti totta, että tämä kaikki on ollut vain aineen unta ja jotakin,
joka kestää vain hetken, kadotakseen lopullisesti. Ikuisuuden ihanuuden rinnalla se ei todellakaan ole mitään. Kuitenkin näissä aineellisissa elämissäkin on saattanut olla hetkellisesti kohtia, jotka ovat luoneet siemeniä sille tietoisuuden murtautumiselle, joka on lopulta vääjäämätön ihmisen kohdalla. Jos pelkkä aine on vienyt ihmistä, on ego saanut peitettyä todellisen elämän syyn onnistuneesti. On kuitenkin niin, että ihmisen todellisuus ei ole muuta kuin henkeä, ja jokainen ihminen on hengessään samanarvoinen, oli hänen fyysinen elämänsä kuinka aineellista tahansa. Maailman unen aineellisessa elämässä ego on vain onnistunut peittämään hengen todellisuuden täydesti. Ihmisen ei tarvitse pyytää anteeksi sitä, että on kulkenut egon mukana syvälle maailmaan ja keskittynyt vain ulkoisiin asioihin. Hän on elänyt kuvitelmaa, jossa yhteyttä henkeen, eli todelliseen itseen, ei ole ollut. Luonnollisen Jumal-yhteyden on kuviteltu olevan poikki. Anteeksi pyyntö on turha ennen kaikkea siksi, että yhteys ei ole kadonnut minnekään. Vain ihmisen tietoisuus luulee niin. Kun ihminen tajuaa erehdyksensä, hän voi muuttaa suuntaa. Ihmisen on käsitettävä, että syy siihen, miksi hän on maailmassa ja kokee maa-elämää, on juuri tässä. Hän on itse luonut tämän unitilan itselleen. Se vaikuttaa ihmiselle hyvin todelliselta, mutta tosiasiassa se on todellisuutta muistuttava illuusio. Ihmisen tärkein tehtävä ja lopulta ainoa tehtävä maailmassa onkin palauttaa puhdas todellisuus itseensä maailmallisen varjoelämän sijaan. Siksi maailman aika jatkuu. Kun maailmasta tulee tarpeeton. Näkemys numero 12. Maailmassa on ollut aina niitä, jotka ovat tiedostaneet hengen täydellisesti. He ovat poistuneet maailmasta ja jättäneet taakseen jälkiä tietoisuudestaan. He eivät ole voineet selittää tärkeitä löytöjään niille, jotka ovat olleet syvässä maailman unessa. He ovat kuitenkin tienneet, että joka ainoa herää kerran, eli unen loppuminen. Ja lopulta jokaisen sisimmässä on syvin totuus. Kun maa-elämästä kuollaan, ja henkistä tietoisuutta ei ole maailmassa herätetty, ihminen näkee henkiseltä tasolta eletyn maa-elämänsä hyvin vieraana. Se ei mitenkään resonoi hänen jumalallisen osansa, eli todellisuuden kanssa. Hän kokee kuin järjettömänä unena elämän, jossa keskityttiin vain aineeseen. Ja sitä se juuri onkin. Hän voi käydä läpi mennyttä elämää, kohdata siihen liittyviä muita sieluja, mutta ennen kaikkea hän kokee henkisen valtakunnan todellisuuden ja tuntee itsensä liittyvän kiinteästi siihen. Jos tietoisuus on herätetty maailmassa ja maailma on tehty tarpeettomaksi, henkinen suunta on hengen valtakunta. Tällainen sielu tiedostaa henkimaailman itsessään ja itsen ulkopuolella, koska mitään muuta todellisuutta ei ole. Silloin ei ole enää tarvetta luoda unta fyysiseen maailmaan, eikä minnekään muuallekaan. Silloin todellisuus riittää ja maailman uni on käynyt tarpeettomaksi. Ihmisen on luovuttava ekon valheesta ja siitä, että hän pitää tiukasti maailmaa ja siellä tapahtuvaa ulkoista suoritusta elämänsä fokuksena. Hänen on käsitettävä, että suoritus tietoisuudessa ainoastaan ratkaisee kaiken oleellisen. Ihmisen on sisäisesti siirryttävä maailmalliselta tieltä todellisuuden tielle. Maailmallisella tiellä ihminen voi saada rahaa, omaisuutta, valtaa ja mainetta pieneksi hetkeksi, vain menettääkseen aina ja lopulta kaiken. Todellisuuden tiellä ihminen saa todellisuuden, joka on pysyvä elämä ilossa ja valossa ikuisesti. Kumman tien sinä haluat luoda ja uskoa todeksi? Kyse on vain siitä, mitä ihmisen sisällä tapahtuu,
kun hän kulkee tietään eteenpäin maailmassa ja vanhenee. Ihmisen vaihtoehtona on kulkea kohti todellisuutta tai vaeltaa yhä syvemmin kohti maailmaa. Todellisuuden tien valitseminen vie ihmisen lopullisesti pois maailmasta siihen maailmaan, johon ihminen kuuluu. Tämä valinta on päätös. Se ei liity mitenkään siihen, miten hoidat arkeasi. Voit aivan hyvin hoitaa hyvin työsi, perheesi ja lapsesi, jos sellaisia on siunaantunut. Ja onhan tärkeää, että myös lapsesi pääsevät kunnialla kerran kulkemaan kaikkein tärkeintä tietä kohti todellisuutta. Ego tulee taistelemaan. Se haluaa pitää tiukasti kiinni siitä, että nimenomaan suoritus maailmassa on A ja O. Se haluaa titteleitä, näyttöjä, suorituksia, rahaa ja omaisuutta. Eli kaikkea sitä, mikä elämän lopussa katoaa. Se haluaa sitä siksi, että sinulle ei jäisi aikaa miettiä, onko sen valitsema tie järkevä. Juuri aineellisesti menestyneiden ihmisten on suurempi vaara menettää todellisuuden tien opasteet, jolloin maailman uni vain jatkuu. Tämä johtuu vain siitä, että heidän aikansa kuluu aineellisiin valloituksiin ja niiden parissa elämiseen. Kiireinen ihminen on valitettavan usein ekon talutusnuorassa. Tarvitset aikaa henkisen totuuden oivaltamiseen ja todellisen tiedon ymmärtämiseen. Tämä avaa sinut kuulemaan ja näkemään kutsun, joka johdattaa sinut lempeästi kaikkein maksimaalisimman hyvän olon äärelle. Se syntyy siitä, kun olet ja toteutat sitä, mikä todella olet. Ja olet paljon suurempi kuin mikään maailmassa osaa kertoa. Ihminen on vain ekon opastuksella opettanut itselleen mitä kummallisimman kuvitelman olla kommunikoimatta itsensä ja luojansa kanssa. Tätä pidetään maailmassa normaalina ja siksi ego voi hukuttaa yhä uusia ihmisiä maailman aineen alttarille. Ihminen on silti läheisessä suhteessa koko ajan sekä itsensä että luojansa kanssa. Tämä ymmärretään heti, kun ihminen pääsee irti ekon luomasta unesta. Nyt on vain opittava tapa kuulla ja tietää se, myös maailmassa. Ihminen on jotakin liian suurta tyytyäkseen koskaan maailmaan. Näkemys numero 13. Ongelma on, että fyysisen maailman järjestelmässä mikään ei tue sitä, että ihmisen pitäisi asettaa elämänsä arvojärjestyksen ykkössijalle henkinen tieto ja henkinen kasvu. Päinvastoin maailma tukee ihmislasta ainoastaan fyysisessä suorituksessa ja tämä alkaa jo koulutien ensiaskeleista. Maailma korostaa tehoa, menestystä ja titteleitä ja kaikkein parhaiten palkitaan ne, jotka ovat saaneet korkeapalkkaisen työn ja kiivenneet aineellisen pyramidin huipulle. Maailma palvelee egoa. Ihminen siis joutuu kamppailemaan löytääkseen henkisen tien ja pysyäkseen sillä. Miten sitten ihminen, joka on kauttaaltaan henkinen olento, on kyennyt luomaan näin voimakkaasti aineellisuuteen vetävän maailman? Ihminen itse vaikuttaa myös unensa laatuun, kun hän nukahti täydellisyydestä ja unessaan jätti henkisen maailman, hän saa kokea nyt sitten täydellisesti muuta. Eikö se olisi loogista? Jos et pitänyt yläkerrasta, saat kokea, millaista alakerrassa on. Eikö ihmisen parhaaksi ole oppia, missä koti todellisuudessa sijaitsee, jossa hän myös pysyy siellä? Ja kaikki on ikuisesti hyvin. Näin unestakin voi tulla ohjaaja. Ja kaikkein keskeisin ohjaaja, joka haluaa ihmiselle hyvää, on hänen taustalla toimiva henkinen itse. Fyysinen maailma on henkisen valtakunnan peilikuva. Se, missä henkinen valtakunta korostaa henkeä, maailma korostaa fysiikkaa.
Tämän vuoksi moni ihminen ihmettelee fyysisen elämän jälkeen, miksi hän ei keskittynyt henkiseen tietoon enemmän. Henkisen olennainen merkitys ilmenee heti, kun ihminen on jättänyt fyysisen maan taakseen. Ihminen kokee henkisen valtakunnan täydelliseksi ja aina kodikseen. Kun maailman harha ilmestyy ihmiselle, eli elämä ihmisenä maailmassa alkaa, ihminen on tilanteessa, jossa jotakin olennaista tuntuisi puuttuvan. Tämä tunne tulee siitä, että ihminen ei aisteillaan koe sitä henkistä maailmaa ympärillään, jonka hän kokee kodikseen ja johon hän ikuisesti kuuluu. Tosin moni ekon vallassa oleva voi päätellä niin, että tämä puutoksen tunne tulee rahan riittämättömyydestä. Näin maailman peli ja materian perässä juokseminen alkaa. Mutta ihminen ei tule lopulta koskaan olemaan maailmassa tyytyväinen. Miksikö? Koska kaikkein sisimmässä osassaan ihminen tietää, mitä suurta on maailman takana. Ja siihen verrattuna kaikki maailmassa saavutettu on pientä. Ihmeiden oppikurssi kertoo meille tästä asiasta näin. Älä tyydy pienuuteen, mutta pidä huolta siitä, että ymmärrät, mitä pienuus on ja miksi et koskaan voi siihen tyytyä. Pienuus on lahja, jonka annat itsellesi. Annat sen suuruuden sijasta ja hyväksyt sen. Kaikki tässä maailmassa on pientä, koska tämä maailma on tehty pienuudesta siinä omituisessa uskossa, että pienuus voisi sinua tyydyttää. Kun tavoittelet jotain tässä maailmassa siinä uskossa, että se voi tuoda sinulle rauhan, vähättelet itseäsi ja teet itsesi sokeaksi suuruudelle. Pienuus ja suuruus ovat ne kaksi vaihtoehtoa, joiden välillä voit valita, kumman puolesta ponnistella ja olla valppaana. Tulet aina valitsemaan niistä yhden, toisen kustannuksella. Et kuitenkaan ymmärrä, että joka kerta valitessasi, valintasi kertoo siitä, millaiseksi arvioit itsesi. Jos valitset pienuuden, sinulla ei tule olemaan rauhaa, sillä olet tuominnut itsesi siihen arvottomaksi. Ja tarjositpa korvikkeeksi mitä muuta tahansa, se on aivan liian surkea lahja tyydyttämään sinua. On aivan olennaista, että hyväksyt seuraavan tosiasian ja hyväksyt sen mielelläsi. Mikään pienuuden muoto ei voi milloinkaan sinua tyydyttää. Voit vapaasti kokeilla niin monia kuin haluat, mutta sillä kaikella pystyt ainoastaan viivyttämään kotiin paluutasi. Sillä tulet olemaan tyytyväinen vain suuruuteen, koska se on sinun kotisi. Sinulla on suuri vastuu, jonka olet velkaa itsellesi, ja se vastuu sinun on opittava muistamaan kaiken aikaa. Läksy saattaa ensin tuntua vaikealta, mutta opit kyllä rakastamaan sitä, kunhan käsität, että se on todellinen läksy ja pelkkä kunnianosoitus voimaasi kohtaan. Sinä, joka olet pienuutta etsinyt ja sen löytänyt, muista tämä. Jokainen tekemäsi päätös lähtee siitä, mitä luulet olevasi, ja edustaa arvoa, jonka annat itsellesi. Jos uskot, että pieni voi sinua tyydyttää, rajoitat itseäsi, etkä tule olemaan tyytyväinen. Sillä tehtäväsi ei ole pieni, ja ainoastaan löytämällä tehtäväsi ja täyttämällä sen, voit päästä eroon pienuudesta.